Moi, Meppilamme Mikko tässä. Nyt me ollaan Turussa ja Logomossa. Me päästään yllättämään tällä kertaa turkulaisia Veikkauksen etuasiakkaita. Tänään ne saa eksklusiivisen Kasmirin keikan. Mennään tonne salin puolelle, koska jengi rupeaa pikkuhiljaa tulee sisään. Yes. Mukava ilta, tarjoulut oli hyviä ja keikka oli todella hyvä. Tykkäsi kyllä artistista. Todella mukava päästä vähän näkemään muita etuasiakkaita ja sen lisäksi päästä näkemään vähän tommosia artisteja eturivistä, niin sanotusti yksityiskeikoilta. Se, että on tarjolla ihanaa, hyvää ruokaa. Ihana päästä arki-iltana viettämään pitkästä aikaa oikeasti vapaa-ilta. Ja kun tääkin tuli sen verran aikaisin, että pystyi sovittamaan ne omat työasiat ja tapaamiset sit myöhemmälle, ettei vaan ole tähän iltaan mitään. No niin, hei vaan, täältä Turun Logomosta vedettiin just Veikkauksen etuasiakkaille tulikuuma keikka, menee viikko palautuessa. Äärimmäisen hyvä keikka. Mä oon ollut Kasmirin keikalla aikaisemminkin ja toimii. Siis ihana keikka, ihanat kaikki valotehosteet, kaikki mahdolliset. Ei mitään valittamista. Kyllä kannattaa tulla uudeksi.